luontokappaleet, eläimet ovat viattomia ja täysin luonnollisia. Ei voi kukaan, ihmiset on keksinyt nämä helvetin säännöt ynnä kaiken maailman synnit ja jne. Rankaisekoon itseään sitten niin paljon kuin haluamatta. Älkää aiheuttako kärsimyksiä eläimille, että mitä, ei vastaan. Ennen kaikkea meitä täällä ne kaikki hirvikorallit, niin ne on kaikki ihmisten syytä, kun ne on rakentanut teitä. Niiden jo tuhansia vuosia kulkeville reiteille. Niin en mä tiedä, pitäisi vähän funtsia vähän enemmän muistakin näkökannoista kuin oman napan ympäriltä. Sen pohtimaan, mutta mun mielestä on hyvä olla mukana herättämässä keskustelua asiasta, jota mä kuitenkin pidän tärkeänä. Ihmiset on niin käsittämätöntä julmuutta ja siitä, että itselle tehdä samoin, niin ne rupesi tajumaan. Ihan totta. Koska mä oon sitä mieltä, että se on mun kissat on niin kuin mun lapset. Ja sitten se lopussa olisi tämmönen, että ajattele, tai nyt ajattele nyt. Nyt on aika ajatella. Ajattele ja voit. Mono. Mä oon aika jotenkin puhutteleva ilme. ajattelemattomuutta me teemme valintoja. Niin, se tavallaan se on niinku vahva se sanoma, mutta se olisi semmoinen niinku inhimillisesti kannustava, että hei mullekin tapahtuu, niin mä ymmärrän teille, mutta jos niinku sit tavallaan, että nyt on aika ajatella tai ajattele, niinku se loppuisi, että ajattele.